No niin, nyt olisi vähän tarinaa Mustangin yhdestä suuresta heikkoudesta, nimittäin tuosta korin jäykkyydestä, että Mustangin korihan muistuttaa lähinnä kumiletkua vakiona ja se on hyvin heiveröinen rakenteeltaan. Erityisesti jos autoon laitetaan vähän jäykempää jousitusta, niin se alkaa kuormittaa korin eri pisteitä huomattavasti enemmän ja silloin alkaa tulemaan ongelmia. Yksi suurimmista ongelmista on, että täällä ei ole etupalkkia ollenkaan, eli palkkia, mikä yhdistäisi alatukivarret toisiinsa. Niinpä täällä onkin tämmöinen pitkä, voisi sanoa puikoksi, mikä sitten jousituksen mukaan vääntyilee ihan vaikka kuinka paljon täällä tien rasitusten mukaan. Eli siihen täytyy rakentaa etupalkki. Rintapellin alue täällä on erittäin heikko. Usein näkeekin, että rintapelti etulokasuojat sauma alkaa repeilee. Sitten täältä puuttuu keskeltä autoa yli metri runkopalkkia. Se aiheuttaa tonne oviaukon joka kulmaan repeemiä ajan kanssa. Ja estää sitten myöskin jousituksen toiminnan, kun se taipuilee ja kiertyy tuosta kohtaa ihan valtoimenaan. Tässä meillä on nyt jo rakennettu sitten asennusvalmis täydellinen runkojäykistesarja ja tässä näkyy tämä etupalkin rakenne ja kaikki putket on aukotettu niin, että niihin saadaan sitten ruostesuoja-aineet sisälle ja myöskin sitten sisälle tuleva vesi poistumaan. Tämä ruostesuojaus pitää aina muistaa joka vaiheessa, kun näitä autoja rakentelee, että se on semmoinen ehkä yleisimmin unohtunut osa auton rakentamista. Monta kertaa laitetaan kymmeniä tuhansia rahaa ja kaikki nämä piilossa olevat kohteet jää sitten suojaamatta. Joo, no niin, nyt me on saatu rakennettua tänne etupalkki ja nämä täyspitkät Extreme runkojäykistimet. Nyt ei varmuudella pääse alatukivarsien paikat heilumaan. Tässä näkyy hyvin, kuinka se muodostaa tosi laajan tukikolmion tuohon rintapellin alueelle ja estää ton etupään repeämisen irti rintapellistä. Tästä tosi vahvasta putkesta 4 milliä seinämävahvuus voi nostaa koko kyljen kerralla ilmaan yhdestä kohtaa. Ja täällä on vesireijät myös näissä putkissa, jotka menee läpi tänne alkuperäiseen putkeen niin, että vesi pääsee noista alkuperäisistä palkeista myös pois. Ja niin kuin arvata saattaa, nämä tukee myös mahdollisessa onnettomuus- ja kolaritilanteessa. Aika useampikin auto on päässyt tämän ikävä kyllä kokemaan, mutta nämä runkojäykistimet on estänyt, että auto ei ole taipunut ja lyhentynyt tuosta kuskin oven paikalta tai sitten, että koko keula ei ole kääntynyt sivuun. Nämä ottaa tämän korin aika täydellisesti haltuunsa. Ja niin kuin aiemmin todettiin, niin joka rakenteessa pitää olla reijitykset, että saa nämä ruostesuoja-aineet menemään sitten ja suojaamaan nämä hitsauskohdat ja myöskin nämä runkopalkit, missä alkuperäinen maali on palannut tuolta sisältä. Täällä on tehty reilu
aukko, mistä pääsee molempiin suuntiin sitten laittamaan ruosasuoja-ainetta.